Etsi on kertonut, että tänään mä pelaan, tai Martti pelaa jotain peliä. Niin ja kuvaa se sitä tätä. Joo. Kimu kaivaa. Ei Martti! Painakaa sitä peukaloa ja kommentoikaa, koska se olisi tosi tärkeää, että kommentoisitte. Eikä olisikin Martti. Että se olisi meistä kivaa, jos kommentoisitte. Mutta ei mitään vihakommentteja. Niin, jos tää video vaikka kattois jos tää video vaikka kattois Rebelverks. Se ois hyvä juttu. Täällä on taas eri vaiheessa. Koko ratatatata. Tätä. Eri vaihteeseen. Hyvä pelimeininki. Huhu. Mä kutsun Marttia. Kimu kaivaa räkäkusen. Ei! Niin onko hyvä peli? On. Aika hyvä, kun mä saisin olla jossain pappurantaa. Kiitos kun katsoitte ja muistakaa katsoa meidän edellinenkin video. Ja jos piditte tästä videosta, niin painakaa sitä peukaloa. Moikka!